Tervehdys vaan täältä Rajatieto TV-studiolta Helsingistä. Tänään meillä on erityinen naisvieras. Hän on Kipa Koskela. Hän on noin 40 vuoden ajan ollut Rajatiedon ilmiöitä todistamassa ja tutkimassa omalla kohdallaan. Tervetuloa Kipa tähän lähetykseen ja mitäpä sinulta tänä päivänä kuuluu? Kiitos. Muuttoja. Olen just muuttamassa Poriin, että siellä on kaikki tavarat jo ja meikäläinen menee huomenna perässä. Olinko ymmärtänyt oikein, että olet kotoisin Porista? Joo, mä olen Noormarkusta, mutta Noormarkku kuuluu nykyään Poriin. Mutta kuitenkin Porissa on työelämässä ja koulussa ollut yli 20 vuotta, että koska tämä oli tavallaan jo sillä Pori esikaupunkialuetta, vaikka oli oma kunta, mutta kuitenkin 25 vuotta oli Porin puolella. Aivan, aivan. Olet 40 vuoden ajan ja vähän pidempäänkin ollut kiinnostunut rajatiedon asioista ja tähän sinun polkuusi kuuluu paljon erilaisia omakohtaisia kokemuksia aiheista ja sitten myöskin paljon erilaisia kokemuksia ja tuttavuuksia ja muuta. Lähdetään kartoittamaan tätä, eli aloitetaan ihan siitä, että missä synnyit ja koska se oli ja 45, että silloin kun isä oli tullut sodasta ja näin, niin että oli jo rauha-aika kuitenkin. Minkälainen perhe oli? No, oli niin kuin äiti ja isä ja yksi sisko. Mm-hmm. Sisko mulle, että loppujen lopuksi meidän alueella siellä oli hyvin pienilapsisia perheitä, vaikka monet sanoivat, että kun sodan jälkeen se ikäpolvet eli suurperheisiä, mutta ei meillä siinä Alströmin alueella siellä niin yhtä kattalaista siinä. Mitä vanhemmat teki työksä? Joo, mun isä oli ensin puuseppä Alströmille ja no äiti oli kotona. Sitten isä oli muusikko, että hänellä oli ihan oma orkesteri ja hänen isällään ollut, että niin semmoista muusikkosukua oli. Että, mm-hmm. että hänellä oli semmoinen Kaiku-niminen orkesteri viismiehinä, jossa he kävi sitten kaikissa kokoonpanoissa sitten sen jälkeen kaikissa häissä ja tollasissa soittamassa. Sellaista kovaa aikaa. Se oli vähän niin kuin tuli mieleen monesti tämä Kulkuri ja Joutsen elokuva, tämä Timo Koivusalo. Että ihan vastaavan tyyppistä oli kotielämä silloin. Ja miten sitten sinun perheesi, niin oliko siinä kiinnostusta ihmisillä rajatiedon asioihin, uskonnollisiin kysymyksiin vai oliko kysymys ihan tämmöistä jopa ateistisesta perheestä? Joo, että se on niin erilaista ja tuossa just katsoin noita, kun tässä muutossa tsekkasin vanhaa kansakoulun päästötodistusta. Päästötodistus, se oli semmoinen kirja silloin, mm-hmm. että koko tämä niinku 7 vuoden ajan. Siinä oli yksi litonen ensimmäinen, ja se oli uskonto. Jaha. Se, aivan. Että oli sen tyyppistä, että kyllähän siinä sitten pyhäkoulukin yritettiin käydä, mutta se ei niinku kuulunut meidän perheeseen niinku tommonen uskonnollinen näkemys ja lainkaan. Ja meillä oli joskus, me äiti ja isä oli jossain tietysti häissä tai muussa isä soittamassa, niin oli yksi uskovainen nainen siellä sitten meitä hoitamassa, opetti meidän rukoille. Ja mä kuulin sitten, kun äiti sanoi sitten isä, että toi saimatekijä olisi lapsista hullu. Että se on jäänyt niin vahvasti, että semmoiseksi, että mua niinku otti tai rasitti se ja semmoinen ajatus. Mut sitten kun mä kansakoulussa olin, niin opettaja sitten sanoi, että joo, että sä oot henkisesti hyvin kehittynyt. Ja tässä pikkusisko vielä ruumiillisesti katsoin, se ei vielä ollut yhtään tullut muotoja. Ja sitten toi rippi-isä kanssa, että olet henkisesti korkealla kehitystasolla. En mä semmoista ymmärtänyt mitään, mitä nämä tarkoittaa. Mutta kuitenkin niillä oli semmoinen näkemys. Ne näki niinku sen, mikä oikeastaan paremmin mitä mun vanhemmat, että mitä mä edustan tai siltä. Poikkesitko tuolla lapsena jotenkin muista nuoresta sitten? No en mä oikeastaan. Samalla lailla niin me siellä ryhmissä oltiin, oli kaksi ryhmää siellä ulkonakin, että aina vähän niin kuin tapeltiin keskenään. Että voi sanoa, että ihan tämmöisen tavallisen lapsuuden. Joo, ja sitten paljon luin kylläkin. Mm-hmm. Ja kiinnosti tosiaan kyllä lentävät lautaset, jos siitä näin jotain juttuja. Ja
Minkä ikäisestä nämä tämmöiset rajatiedon asiat rupesi kiinnostamaan? Ihan niinku, ihan tolleen niinku isommin. Vaikka ihan nyt ensikosketus. No varmaan ne tuli sen maasäteily kautta, kun kiinnostus maasäteilyyn ja magnetismiin. Että kun oli tosiaan yhden tuttavan luona ja siellä oli sitten tämmöinen lapiofyysikko Toivo Kauppinen. Ja siis siellä etsi niitä maasäteilylinjoja ja sitten kun Kauppinen meni sinne lepäilemään, niin mä otin sen risun ja lähdin pitkin pihaa sitten kulkea. Ja tossa se meni noin päin, tossa se tulee vastapäin, se nousee ylös, se keppi tai risu. Ja sitten mua alkoi kiinnostaa se niin tämä maasäteily ja tommonen. Ja sitten joku kertoi sit mulle, että joo, että semmoisia kursseja järjestetään. Esko Jalkaisen maasäteily ja bioenergia peruskurssit. Ja toihan onkin jännä. Mä haluan oppia maasäteilytutkia. Minkä ikäinen olit, kun ensimmäistä kertaa tutustut näihin rajatiedon alueen asioihin, niin kuin tähän maasäteilyyn? No, mä olin kyllä aikuisia silloin. Silloin, että 80-luvun puolivälin aikaan. Niin kuin, että kyllähän nämä silloin kiinnosti. Mutta noin 30-vuotiaana. Joo. Ja vanhempi, joko on 40-vuotiaana. Niin kuitenkin, ainahan semmoinen kiinnostus on, kun ei sitten mistään saanut tietoa ja oli ne olosuhteet niin sellaiset, että ei ollut mitään mahdollisuuksia silloin saada tietoa. Et nykyään on ihan eri juttu, että pääsee kaikkiin nettiin ja kaikkiin, mutta eihän silloin ollut mitään sellaisia kirjojakaan. Et silloin tosiaan jossain välissä, kun vähän alkoi kiinnostaa, että mistä mä saan sitä tietoa, ei ollut niinku tiedossa, että mistä saa tietoa. Et joku sit joskus sanoi, että joo, biokustannus, että siellä on sellaisia kirjoja. No mä jonkun tilaisin sitten Helsingistä ja sillä tavalla, että haluan niinku saada lisää tietoa. Että se on ollut aikamoista hakemista. Kyllä. No tosiaan maasäteilyyn tutustuit ensimmäisen kerran. Miten tämä kiinnostus sitten lähti etenemään siihen? No olin siellä kurssilla, Jalkaisen kurssilla sitten. Ja Jalkanenhan katsoo aina sitten, että kuinka prosenttisesti kullakin se varpu taipuu. Ja se laski sitten, että joo, että jollakin 20, 30, 50, joo. Ja sitten kun mun vuoro tuli, niin katso, johan minä näin, että se on 100. Ja sitten mun kämppäkaveri sitten sanoi, että joo, että tulee kurssille ja sun kannattaa näitä taitoja kehittää. Mä sanoin, mä näistä ymmärrän yhtään mitään. Ja kun mä tulin tälle kurssille vaan sen takia, että mä opin kaivopaikkoja katsoa. Ja totta, mikä semmoinen bioenergia, no semmoista kasana on kuullut koskaan. Ja no mä menin sitten Lahteen sitten toi Sijatsun peruskurssille, mikä se Sijatsu on, asti Porista kirja, mitä se Sijatsu tarkoittaa. Ja siellä sitten kanssa ihmistä, sun kannattaa niinku kehittää noita taipumuksia. Ja, ja no sitten Jalkaisen kurssin jälkeen mä innostuin niin, että mä aloin etsiä sitten paikkoja kotona ja joka paikassa ottaa pois niitä henkisiä käskyjä taas laittaa. Sitten tuli näitä poltergeist-ilmiöitä, kukkavaase kaatuili ja koira yöllä etsi jotain ja kaikkia tällaisia. Eli tavallaan nämä poltergeist-ilmiöt tuli suorana seurauksena tästä varpujen kanssa. Sen, joo, se leikkimissä. Sitten mä totelin, hups, ajaa, taitaa jotain muutakin olla, mitä mä ei nähdä, että se herätti. Ja mä löin nyrkkiin pöytää täällä ja rähjätä, minä mä olen täällä. Että tosiaan mä soitin Jalkaiselle, että mitä mä teen. Niin Jalkainen sanoi, että pidä viikon kahden paussin, ettei me negatiiviseen kuolemaan. Ai jaa, että joo, että jotain muutakin taitaa olla. Että se niinku Jalkaisen kurssi sitten sillä lailla herätti tavallaan kanssa, kun Jalkainen sanoi, että kaikki mitä ihminen ajattelee ja sanoo ja tekee, tulee bumerangina itsellä takaisin. Siis se oli aivan järkyttävää, mitä sitä niinku löysi itsestään. Voitko kertoa tarkemmin siitä, että kun nämä poltergeistit alkoi, niin millä tavalla ne alkoi, minkälaisessa tapahtumassa oli? No, en mä tiedä, oliko siinä muuta kuin sitten ihan vaan jotain, millaisena saarijanne, vaan sitten jossain yhdessäkin tuossa tilaisuudessa oltiin, niin siinä vaan kukkavaisa siinä vieressä meni pitki pituutta ja veden pöydällä. Ja mä kysyin joltakin siitä vieressä olevan, kun mä en siihen sitten katsonut silloin, että miten toi kaatui. Koskiko joku, ei se kaatu vaan itsellä.
Jäikö tämä poltergeist-ilmiö sitten aikaaksi? Ei, että oli niitä kyllä muuallakin ja muitakin, että en mä niitä ole niin kirjannut enempää, kun tuli se tietoisuus siitä, että joo, että okei, että mä saatan aiheuttaa näitä. Mm. Että kun sitä sanotaan monesti, että murrosikäiset lapset aiheuttaa, koska niillä on sitä irrallista energiaa, niin ilmeisesti meikäläisellä oli myös semmoista hallitsematonta energiaa. Mm. Että sitten jälkeen piti olla niin kuin tarkkana tekemisistä, että jotain huitelee, tuolla kaatuli joku ja näin ja näin. Että Muistatko jotain konkreettisia esimerkkejä, mitä tapahtui poltergeistin seurauksena? Kotona koira alkoi etsiä yöllä jotain, just tämä kukkalaisin kaatumiset ja, ja yksi lehti oli vaihtanut paikkaa yön aikana, tällaista tämän tyyppisiä, että mä muistan näin kaikki. Loppuko tämä sitten siihen, kun Esko Jalkanen sanoi sinulle, että pidä viikon tauko? No joo, en mä sit uskaltanut enää laittaa niitä linjoja pois ja linjoja takaisin, että sitten ei tule niinku tarkataan, että mä mitään aiheuta sit tuommoista. Niin sitten ei se ollut ainoa mun luona, mun se ystävä siellä Savossa, missä Toivo Kauppinen oli niitä, tutkinut niitä linjoja, niin siellä myös oli tämmöisiä niinku kummittelutapauksia. Ja mä sit soitin Jalkaselle, että mitä siellä sitten sanoi, että siellä on kaikkea pahaa, että munkaan ei ole hyvä käydä siellä. Ja sanoin, että hän yrittää poistaa niitä sitten ja sitten mä menin käymään siellä, niin noin ne viikon ajan pois, kun en oikein uskonut sitä näihin tämmöisiin, ne tuli uudestaan ja Jalkanen vähän suuttui, että joo, että häntä harmittaa, että hän on tähän niin kuin mennyt mukaan yleensä, että sielläkin oli sillä, että karjakeittiöstä oli vesialkanut keskellä yötä valumaa ja siellä oli kynät lennellyt ja kaikki. Mutta se oli semmoinen paikka, että siellä oli noiden savolaisten ja hämäläisten heimosotien käyty. Siunaamattomia hautoja oli siinä saarassa. Ja sitten kuulemma joku äiti oli hukuttanut lapsensa läheiseen salmeen. Että se oli sillä tavalla niin kuin tietyllä lailla semmoinen energinen paikka. Olitko itse kokemassa näitä tapauksia siellä Savossa? En ollut, en. Et ne oli tämän Toivo Kauppisen kertomaan? Ei, kun ne oli tämän mun miesystävä, sen perheen kertomaan. Aivan. Että niitä oli ne kummituksia, niitä oli ollut jo aikaisemminkin siellä silloin, kun tämä oli rintamamiespaikka. Niin siellä oli silloin jo, ne oli rakentanut saunarakennuksen, siellä koputeltu sinne seiniä ja kaikki. Ja siellä oli sitten tosiaan niin tämä perheen ympärillä näitä tapahtumia. Aivan. No tosiaan sitten lähdit tutustumaan erilaisiin vaihtoehtohoitoihin. Joo, se sijatsu oli se ensimmäinen. Ja sitten kun mulla oli tämä ajatus, että me molemmat lapset kasvataan ylioppilaiksi, että Melanella on oma elämä. Mm-hmm. Ja sitten kävin näitä reikikursseja ja sitten osti magneettirummu, kun siellä oli suomalainen selkäkoulu perusti semmoisen ketjun, missä näitä selkäpenkkiä myytiin, vuokrattiin ja annettiin hoitoja, niin se oli oikeastaan se ensimmäinen laite. Ja sitten kun minua tämä magnetismi kiinnosti, niin hankin magneettirummu, kun minulla olin tutustunut yhteen maastateilututkijaan. Mä tein, eikö Porissa ole ketään maastateilututkijoita? Ne on kaikki tuolla Keski-Suomessa. Ja joku se kertoi, että Porissa on tämmöinen Voittokoskenvaara. Että mä otin voittoa yhteyttä siinä sitten. Ja tosiaan oli jättänyt kaikki niin kuin kerroin tuossa sitten ja mun voiton kanssa alettiin yhteistyötä, voiton määrätti sitten maasetelut ja minä menin mukana hieromassa ja hoitamassa ihmisiä sitten ja hänellä oli semmoiset omat pikkumagneet, millä se oli kehittänyt se ei kelleen kertonut sitä salaisuutta, että mitä ainetta ne on. Mutta jotain Saksasta se tilasi kuulemma niitä ainakin niitä sitä materiaalia ja se oli niin. Tämä voitto oli mielenkiintoinen persona kyllä, että hän oli myös maasäteilututkija. Sen takia mä tykkäsin häneen tutustua ja yhdessä kuljettiin. Hänkin on myös, hänestäkin tehtiin, Veli Graano teki hänestäkin semmoisen filmin aikana. Että kyllä. Mitä sä nyt kysyit äsken viimeksi? No mennään eteenpäin. Niin. Olet kertonut, että olet myöskin näitä tähteläisiä. Joo, ja
toi Anne Pajuluomaan, kun tutustuin, ja Veli Graanehän teki Annesta Tähteläinen filminen 2000, ja sitten myöhemmin tämä Tähteläiset, hän olisi ottanut mut siihen mukaan, mutta sitten siitä olisi tullut niin pitkä siitä filmistä, että Veli Graane sitten päätti, että hän tekee musta ihan oma jutu, että tämä sellaisen kuin Parantaja ja Kirsti. Anne Pajuluoma tuli tutuksi Grannen filmin kautta ihmiselle vähän niin kuin suuremminkin. Joo, että se kiersi aika paljon maailmaa, tämä Tähteläiset filmi. Ja Anne sanoi, että hän oli Sirjuksia, että 70-luvulla hän ei ole näistä puhunut, joka silloin oli aikamoista. Silloin tuli vaikka mitä niskaa, että eihän nykyään jo kaikki ole melkein sanoo olemassa mistä vaan. Mutta silloin Anne sanoi, että hänestä ihan tehtiin testikin, että onkohan päästään ihan terve. Ja sanoi, että hän on ihan mustavalkoisen näyttää, että hän on terve. Sanoi, että kuinka monen nykyihmiselle mahtaa olla näyttää. Pajuluomassa oli erityispiirteinä, että hänellä oli hyvin pitkät ja ohuet sormet, johon monet kiinnitti huomiota. Oletko Annen hyviä ystäviä vai miten tutustuitte? Että Matti Ollila kurssilla 9-2 tavat ja todettiin heti, että meillä synkkäs heti. Ja sitten myöhemmin todettiin se, kun mä laitoin semmoiseen Luoteissatakunta-lehteen, kun oli urheilutoiminnassa mukana, laitoin aina urheilutuloksia ja selostuksia, niin Anne on samaan aikaan laittanut samaan lehteen Annen paasta runoja. En mä ole silloin tunnettu toisiaan, mutta sitten nyt vasta myöhemmin. Parikymmentä vuotta myöhemmin, aijan ollaan samaa lehteä kirjoitettu. Kyllä. Niin, mainitsitko, että teillä tuli sitten Annen kanssa yhteiseen kokemukseen? Joo, ja me asuttiin semmoisessa Merilinnan nimisessä talossa siinä Eirassa, Helsingin rannassa, muutama kuukausi. Et siellä oli niin tapahtumarikasta, että sitä ei todellakaan ole kaiken maailman. Sinne tuli Galaktisen neuvoston mestari, että sinne tuli Franciscus Assilainen, siellä oli sitten entisiä asukkaita, entisiä kissoja ja kaiken näköistä siellä seikkaili. Voitko kertoa jotain konkreettista esimerkkiä? No joo, että silloin kun me oltiin siellä yhdessä huoneessa, ruskea salissa, sanottiin sitä, niin Anne näki, että hei, et kuka tuo tulee valkoisissa vaatteissa ja siinä on jotain kullanväristä kirjailua. Niin sanoin, että se on joku pappi tai joku tällainen joka tuli tervehtiä. Ja sanoin, että hän tykkää tulla tänne tervehtiin teitä. Ja sitten me kyseltiin tai kerrottiin sitten talon asukkaille. Ne sanoi, että joo, kyllä se tiedetään, että siellä kummittelee. Ja sitten joku sanoi, että siellä on pidetty pappisseminaari joskus 30-luvulla. Ja sitten Esko Jalkanen sen sitten myös vahvisti myöhemmin, että vaan 1937 siellä on ollut pappiseminaari. Että se tuli sitten näin vielä tiedoksi, että siellä on ollut todella sellainen asukas. Mikä nämä oli lähinnä kummittelukokemuksia? Joo, ja sitten UFO-kokemuksia oli sitten sellaisia, että kun mä oon kirjoittanut kirja Totuuden alfa et omega, joka on aivan oma juttunsa kanssa, niin täällä on kertonut näistä Merilinnan ajoista niistä. Ja sitten istuttiin kerran siellä siinä samassa ruskeassa huoneessa. Sitten Anne katsoi, että hei, ketä tuolta tulee? Mä kysyin, että mitä sä näet? Sanoit, että kolme hahmoa tuli niinku palomiehiin pitkin putkeen semmoisia perushumanoideja, semmoisia 2-30 senttisiä. Sanoi, että he on tulossa, että he on omekalaisia 7. ulottuvuudesta. Ja tuli katsoa, että mitä täällä tapahtuu. Mutta ei ne pystynyt olemaan kauan, että kun saan maan tämä ilmapiiri on niin saastunut, että he pystyivät olemaan, yritti uudestaan yhteyttä ja ei ne pystynyt sitten enempää olemaan. No sitten kun mä olin lähdössä pois sieltä Merilinnasta, niin Matti Ollila perustanut tämän rajatiedokeskuksen aikana ja näissä muissa ollut mukana silloin. Niin hän oli Annen tuttava ja hän soitti kerran Annelle, että hänellä tuli tunne, että hänet pitää tulla pitää meditaatio meille ja keskellä päivä olisi joku tiistai tai joku. Hän tuli sinne, sitten siinä kun oltiin, niin Anne sanoi, että joo, että nyt tuohon tuli yksi niistä humanoideista.
Ja Matti sanoi, että joo, hänkin näkee joku vaalea hahmo. Se viestitti, että hän tuli mun takia olemaan yhteydessä meikäläiseen jatkossa, kun tiesi, että mä oon niin lähdössä pois sieltä. Mm-hmm. Ja sitten oli muutenkin noita omekalaisia, mä oon kirjoittanut kirjassa, niin niitä, että en mä kaikki edes muista enää. Mm-hmm. Ja, ja sitten kerran istuttiin tässä siellä salissa, niin sitten joku mainitsi sana omega, kun omega kuulusi kuiskaus eteisestä. Mm-hmm. No sitten kun myöhemmin mä oon niin vuonna 1999 tuolla Los Angelesissa, niin näitä plaamien jutussa mukana. Ja se meillä oli sitten semmoinen viirustus, unavait, semmoinen henkipiirtäjä. Ja sanoi, että piirtäkää mitä haluatte ja minkä väris paperi vaan haluatte ottaa. Niin mä otin punaisen, suurin piirtein tämän värisen paperin. Siihen alkoi tulla sitten semmoinen mies, jolla oli tämmöinen valkoinen huntu ja sillä oli kullanvärinen toi panto ja timantti ja sitten sylissä siinä astiassa. Ja oliko siinä joku sitten tuossa kanssa, tuossa sitten vielä semmoinen timantti. Ja sitten sit mä piirsin vielä ufon sinne. Mm-hmm. Ja minä kysyin, että minkä nimen sä annat tälle kuvalle. Mä sanoin, että omega. Niin sitten tuli Aulikin kautta, että joo, se on oikein. Aulikki Plaami on tunnettu medio ja muun muassa transsilaulajana tuo hyvin paljon erilaisia menneiden aikojen suuruuksia ja niin kuin laulaa heidän laulujaan ja heidän äänellään. Onko sinulla henkilökohtaisesti sitten semmoisia konkreettisia UFO-kokemuksia, joissa tavallaan ne on tullut suoraan sinulle, että ne ei tullut kenenkään kautta? Sillä tavalla, kun me tultiin muun muassa Pori-Jatsien, oliko se 95? Pori-Jatsien aikaan meitä oli 5 henkeä, puolen aikaa tuolla Vihdin tietä, ja sitten oli mun poika ja sitten oli toinen kaveri sitten, joka ajoi autoa, sellainen Vesa. Pojat sanoi, että tulisi nyt edes UFO ja sijappaisi meidän. Vesa sanoi Penni perille ja sitten pojat oli, hei, huomasitko, mikä tuo oli? Mä sanoin, no mitä te näette? Sanoit, että tuli valopallo, aukesi simpukan muotoon ja sitten hävisi. Ja me nähtiin, johon on tullut joku haava, niitä tulee haavoja kanssa joskus, näissä, kun puhutaan näistä asioista. Niin, mä näin, niin olisi tullut semmoinen moottoripyörä vastaan, jos oli himmeä valo. Tytöt näki sitten ne mukaksi vieressä olevaa, näki, että edessä olevassa autossa olisi ollut jotain. No, jatkettiin matkaa ja jätettiin Vantaalle nämä muut ja jatkettiin Turon kanssa tuonne Punavuoreen sen Vesan autolla Turon ajoin. Sitten saatiin poliisit vielä perään, kun oltiin väsyneitä, kun Turo vähän ajoi ja poliisit pysytti, että mikä se on, kun tuollain horjutte, niin Turossa ollaan vähän väsyneitä. Joo, sitten täytyisi levätä. No, me mentiin sitten Punavuoreen, Turo ajoi sitten auton kaivopuistoon. Ja seuraavana päivänä olin lähdössä viemään sit palauttaa sitä autoa sille Vesalle. Mm-hmm. Ja pari tunnin päästä Vesa soittaa ja sanoi, että joo, että missä Turo on, että kun hän lähtee kauppaan, hän tarvii auton. Niin minä sanoin, kyllä se Vantaalla jo pitäisi olla, että sitten on sen verran aika. Sitten Turo soittikin, että joo, että hän joutui menemään tuonne huoltoasemalle, kun nesteet oli kaikki mennyt. Mm-hmm. Kaikki oli ok silloin, kun Porista lähdettiin. Ja niin, sitten seuraavana viikonloppuna sitten tämä Vesa ja ne oli lähtenyt sitten tuonne mikässä paikka se oli, tuonne Itä-Suomessa kuitenkin sama matka mitä Porin, ei yhtään mennyt nesteitä. Ja monet sanoikin, että just tuolla kun UFOn piiriin joutuu, niin silloin menee autosta nesteet. Mm-hmm. Ja sitten oli jännästi sitten vielä, se on kirjoittanutkin, parin päivän päästä oli Ilta-Sanomissa juttu, että joo, että nainen oli törmännyt UFOn tuolla Itä-Pakilassa Vantaalla pari päivää päästä siitä. Että mulla on ne ihan tallellakin nämä lehtileikkeet. Mä kysyin Turolta, että joo, missä suotoisemmassa kävit, sanoin, että ei hän muista. Mutta kuitenkin hän oli Vantaalla käynyt ja Ilta-Sanomissa oli, että joku nainen oli mennyt huoltoasemalle ja sanoi, että joo, että UFO tuli ja tuli klommoa ja autoa. Et nainen ei kuitenkaan loukkaantunut avaruuden ajopelin kanssa. Et niinku, niistä on musta ja valkoisen. No sitten on tämä vielä, kun 1993 silloin kun Grant teki tätä Annestakin ja näitä juttuja.
olikos mä Anneen silloin tutustunut, 1993 mä tutustuin, mutta joka tapauksessa niin mä kävin anatomia- ja fysiologiakurssiin Helsingissä maanantai- ja keskiviikko. Yhden tyttäreni luona tiistai-ilta oli vapaata. Niin tehtiin Grandin kanssa sitten, että mä menen hänen luo sitten haastatteluun ja muuta, mutta ja oli hänen luona, sanon laita näitä ylös että että sitten hän niinku tutkii niitä enemmän ja näin, ja mä kirjoitin sitten ton kaset ja kirjoitin kirje, se oli 19.3.93, laitanut päiväkirjan, että Sanelin Juha Afgranille kasetin. Sitten mä hämmästyin parin kuukauden päästä, Ultralehdessä oli, toi rohkea vaikuttaja Eurasta, että Matti Puputti oli nähnyt jonkun lentävä kirkkaan esineen, ja sitten oli tuo Tapio, mikä se oli, semmoisen, kuitenkin Ultrassa oli silloin 93 se juttu, niin, ja tätä tukee muun muassa Noormarkussa kello 22.30 kirkkaasti valaistui esineen, näki kaksi koululaista, että toi kylän keskustassa. Mä oon samana päivänä kirjoittanut Grannille, kun joku koululainen näkee joku valoilmiö siellä mun yläpuolella, talon yläpuolella. Ja sitten oli tosiaan, että viikon verran oli Satakunnassa ollut sillä näitä valoilmiöt, että siitä oli Satakunnan kansassakin vielä noterattu sitten. Että nämä on niinku tämmöisiä. No nyt olet sitten juuri kirjoittanut toisen kirjasi. Tämän kirjan nimi on Vaeltajat ja kokemuksia kuolemattomuudesta. Tämä kertoo sinun lapsesi kuolemasta. Voitko kertoa vähän tarkemmin tästä kirjasta ja sen syntyprosessista? Joo. Mä voisin Turosta kertoa sillä, että hän on hyvin erityinen ihminen, oli kaikkea, eikä mikään materiaalista, sitä ei niin kuin kiinnostunut. Hän kiinnosti oma itsensä kehittäminen, hän oli Suomen ennätysmies, Suomi-Ruotsi-maattelun voittaja, ja kaikki urheilu oli aikanaan se, ja meikäläinen urheilussa kanssa mukana ihan vahvasti lasten urheilun kautta silloin 80-luvulla just. Ja hän jo pikkupoikana, hän sanoi, että puhuttiin mieheni kanssa jostain asioista, mä tiesin sen, sielu sanoi mulle. Sitten kun mulle tuotiin viesti, sitten kuoliviesti tuotiin, että te poikani on menehtynyt. Mä olin niinku oikeastaan tietoinen siitä jo jollain tasolla. Hän oli viikkoa ennen mun luon käymässä. Hän on niin positiivinen, hän on niin iloinen, hän on niin energinen, mä ajattelin, että eihän toi ole Turolla aikaa. Se oli se usein niinku äreä ja muuta. Jotenkin, että kun hän hyvin harvo kävi, vaikka asui Helsingissä, niin mä olin laittanut vielä päiväkirjan, että jo, että harvinainen vieras Turo kävi. Ja sitten me puhuttiinkin hänen kanssa siinä, sanoinko hän kaverit on sanonut, että joo, että miksi et sä hankin asuntoon, ja kun sulla on rahaa, niin sanoinko hän haluaa olla vapaa. Mä sanoin, niin mäkin haluan olla vapaa. En mä halua mitään sitovaa. Siinä on niin jännä semmoinen vapauden tunne siinä huoneessa. Me halutaan olla, me ollaan vapaita, me ei halua mitään. Niin sitten viikon päästä sitten hän niin menehtyi, että 15-tuntisia yötyövuoroja tekee, opiskeli hallintotieteitä. Hän oli siinä Joensuun yliopistossa samalla, luki siellä kun yötöitä teki. Niin aika rankkaa semmoista stressaavaa molemmat. Joo. Molemmat sitten vielä, ja nehän sitten löytyi menehtyneenä sitten portaikossa, todettiin tautikuolema, eli niin kuin sydänkohtaus. Mutta hän on tullut sitten niin kuin tuomaan kaikenlaisia merkkejä sitten silloin ihan siinä kuolemansa jälkeen ja sitten omassa niin kuin muistotilaisuudessa ja sitten siellä urnalaskussa ja sitten yhdellä toiselle ilmestynyt, mutta tytär on yhtä herkkä. Kanssa, että sanoin, että joo, Turo taas kävi ja he oli vähän kavereiden kanssa tuolla kalliossa kulki ja tällaista. Voitko kertoa jotain tarkempia esimerkkejä näistä merkeistä? Ennen vai jälkeen vai? Jälkeen. Joo, että esimerkiksi silloin minun täytyy ihan katsoa tämä, no sitten tässä lukee, kun minun täytyy näyttää toikin kuva.
kun hän oli Tapporan kannattaja. Toi, mä oon laittanut tämän kuvan kameraa ottanut. Ja sitten toi, no tää nyt menee vähän luistaa sitten tästä aiheesta, mutta kuitenkin aihe pysyy. Niin mä olin Veli Granan vaimon tuossa taidenäyttelyssä Länsisatamassa tässä muutama kuukausi sitten, 2-3 kuukautta sitten. Ja hehän tunsin Turo ja Veli sinänsä, ja kun silloin taas kun Veli teki mustassa näyttelyn, Turo oli se avajaisessa vuonna 2002 Mänttä kuvataiden viikolla. Ja sitten mä kerroin Turosta, ja sitten kun mä lähdin pois, mulla oli kännykkä kiinni, mä olin laittanut se kokonaan kiinni, meni 90 raitiovaunuun, avasi kännykkä, niin tämä kuva oli siinä näytössä, ja se ei ole siinä näytössä ollut, se oli siinä puhelimen näytössä, oli vallan muita kuvia. Okay. että tällaisia, että täytyy nyt katsoa, minkäs mä sulle. Ja Turo kävi moikkaamassa, mentiin syömään Hakaniemessä, niin kilahti se yksi pullo siihen sitä metalliastia vastaan, ja Turo kaveri sanoi, no niin, Turo kävi täällä, kävi vähän moikkaamassa. Onko poikana Turon kuolemasta jo pitkä aika? Tulee, nyt 2 vuotta tulee ensi kuussa, saanko mä selata tätä? Joo, ei mitään kertaa. Tämä kuva, mikä tässä on, niin tämä on Turon juoksijakaverin maalaama, Juha Söderqvist, niin hän toi sinne muistotilaisuuteen sen taulun. Niin sen takia joku voi ihmetellä, mitä tämä kuva tässä tekee, mutta tämä on niinku sikäli Turon muistokset. Tämä on taulu, jonka hänen juoksijakaveri toi sinne muistotilaisuuteen. Sitten tämä kaveri kertoi sitä, että kun hän on taiteilija ja hän oli maalannut sitten tiikeri päänkuva. Hän näytti, että hän antaa 3 kaverille lahjaksen ja sanoi, että hän kopioi, niin sanoi, 2 tuli niin kuin se oli alkuperäinen. Se, mikä oli tarkoitettu Turo, siitä tuli musta. Ja se oli ennen niin kuin Turon kuolemaa. Tämä sitten Turon signaustilaisuus oli Hietaniemen krematorion kappelissa. Mä olin sitä ennen ollut sitten yhden meedion luona. Mm-hmm. Ja hän kertoi, kun hän oli hautajaisessa, niin Virren viimeinen numero heilunut siinä. Tiedätkö, niitä laulettavia virsiä siellä. Nyt kun oli Turon tilaisuus, niin oli virsi 396, eli tämä Titanic-hymni. Mm-hmm. Niin mun tytärtönä se hei, kato, toi kutonen heilunut, että Turo haluaa näyttää, että kyllä hänkin osaa Virren numeroita heilutella. Ja sitten tuli yhtäkkiä hirveä pamaus. Onneksi mä olin aamulla katsonut netistä, niin oli semmoinen Topi Vuorinen viereisessä kappelessa siunattiin samaan aikaan. Ja Hornet-lentäjä teki ylilennon siitä. Mä sanoin, no niin siinä sai Turo oma asute samaan aikaan. Ja katsoin sitten vielä, että mitä kohtaa laulettiin Virrestä silloin, niin siinä oli just tämä, että hetkinen. Katseen kaipaavan taivaalle kohotan, oli se kohta, kun silloin tämä Hornet meni siitä. Ja sitten pappikin kertoi myöhemmin, että ei koskaan hänen silloin tässä ollut arkuun tullut niin selvää ja niin tasaista ristiä, kun tuli nyt Turon tilaisuudessa. Ja yksi ihminen sanoi, että hän näki, niin kuin se olisi ollut kultapölyä siinä, mitä oltaisiin pudotettu siihen. Kyllä. Että se on niin kuin viivottimella vedetty. Vedetty sitten ja myös muistotilaisuus sitten tässäkin on normaalikulaiset otti sitten toi kukkaseppeleet sieltä sitten mukaansa ja veivät haudalle, että hänet sitten laitettiin tuohon mun vanhempien viereen. Ja sitten löytyi tuommoinen runaki kun satuin löytää sitten aika pian sen jälkeen, kun oli Kalevakisojen kisat ollut, niin tämä, joka tämän oli kirjoittanut, tämä Altti, niin hän kuoli aika pian sen jälkeen, kun Turo oli kuollut, että laitoin, että ostin kortin hänen Altin vaimolle. Sattuma tämäkin, että löysin nyt tämän runon, kun molemmat, Turo ja Altti, jotenkin maailmassa. Ja sitten oli tämä
tämä. Niin arkkienkeli Artsrail oli sitten se, joka alkoi näyttäytyä, että noin muut arkkienkelit jotenkin oli tuttuja, että Mikael, se tuli silloin, Mikael, että mä oon kirjoittanut tossa, ja Metatron ja Uriel, ne on ollut, mutta tämä arkkienkeli Artsrail on ollut niinku vähän oudompi enkeli mulle, mutta että mä en muista mistä se tuli, mutta arkkienkeli Artsrailin väri on keltainen, kun näitä oli keltaisia perhosia kaikkiin tullut ja sitten sanotaan, että Artsrail, niin hän auttaa ihmistä maanpäällisestä elämästä eteenpäin. Ja hän on omaisten enkeli lohduttaja ja mukana perinnönjaossa ja tarjoaa lohdutusta erityisesti surun aikana. Hän on kuuleman ja muutosten enkeli, joka auttaa sieluja siirtymään kuuleman hetkellä valoon ja varmistaa, ettei kuolemaan liity kuolevalle kärsimystä tai tuskaa. Artsrail on lohduttamassa luonamme, kun päästämme irti omaisestamme. Hän antaa rakkauden tunteen ja on mukana kaikissa elämän muutoksissa. Hän myös auttaa huomaamaan, että kuolemaa ei tarvitse pelätä, vaan se on yhden syklin muutos toiseen, josta alkaa uutta ja kaunista. Rakkaus, rauha ja varmuus kaikesta tästä vallitsi mieleni. Kiitos Artsrail. Että tämä niinku, tämä Artsrail toi sillä tavalla sitten itseensä julki ja myöhemmin tämä sitten kanssa muutenkin. Artsrail tulee näitä höyheniä ja satut, että taas oli höyhen siellä ja taas oli sitä ja tätä. Että sitten oli tämä niinku uurnatilaisuus. Eli tämän kanssa, kun Turo uurna oli kotona, Satun kotona siis. Että me otettiin silloin, kun lähdettiin viemään Noormarkkuun, Satu otti tämä uurna sitten sinne pöydälle. Niin tämähän oli rakasta, että kun kallun alle oli koko Turo ajan, se oli ihan räjähtänyt ja tapparallakin pääsi pois ja pysyi muuten kasassa toi pää. Niin tämä kissa, Manukissa, niin se meni heti tämän uurnan viereen. Ei se ole koskaan ennen ollut eikä sen jälkeen tuolla pöydällä. Ja sitten joku sanoikin, että joo, että myöhemmin siinä, että jos tämä kissa käyttäytyy omituisesti, niin se näkee Turon silloin siellä. Ja sitten kun mä Sadulle tyttärelle kerroin, sitten Satu sanoi, joo, just tänä aamuna Mannu tönne se Turon valokuva kuin mua. Että hän kysyi, että milloin se kaatui, niin hänen mies on, Mannu tönne se kuvan. Kerroit tässä haastattelun ulkopuolella siitä, että olet myös ollut todistamassa tämmöisten erilaisten materialisoitumisilmiöitä. Voitko kertoa tästä hieman tarkemmin, mitä oikein tapahtuu? Joo, toi semmoisia kullanvärisiä, eri värisiä hippusia, niin kuin hileitä, niin kuin mä niistä nyt olen kertonut, niin ensimmäisiä havaintoja oli siinä 90-luvun lopulla. Minkälaisessa tilanteessa niille? Usein hoitotilanteessa. Mutta nyt niitä tulee ihan muutenkin, vaan ihan itsekseen. Joskus oikein sataa niitä hippusia. Voitko kuvata tarkemmin vielä jotenkin näitä, millaisia nämä hippuset tarkalleen ottaen on? Ne on ihan semmoisia, toiset on hyvin pieniä. Mm-hmm. Semmoisia ihan niinku pisteekokoisia. Toiset on sit, suuri osa on semmoisia kuusikulmaisia. Mm-hmm. Kuusikulmaisia, että ja niitä on eri värisiä, nyt on alkanut eri ihmisille tulee. Tässä on suurennettuina niitä. Näkyykö tämä? Kyllä, tästä näkyy. Joo. Että se on niin hauska havainto. Usein ensin alkuun tuli niinku hoitotilanteessa. Mutta nyt niitä on alkanut tulla ihmisille, kenen kanssa me ollaan niinku yhteydessä muutenkin. Mm. Tai tutuille. Ja sitten niitä saattaa tulla eri paikoissa. Niin samaan aikaan niin kuin sille yhdelle rouvalle, että sanoi, että hänellä kotiin tuli punainen hippunen ja mulla oli 20 kilometrin päässä semmoinen. Ja sitten kun nähtiin puolisvälistä Itäkeskuksessa tuolla, niin molemmilla oli samanlaiset punaiset hippuset. Ja sitten tuolla kun oltiin joskus Lautsiassa, oli ufapäivä. Ja sitten kaikki odottiin, että jaa, mahtaako tänään olla mitään liikennettä tuolla taivaalla. Että kun oli tämmöiset ufapäivät, kaikki odottaa, mutta satoi vettä. Ja sitten mulla oli se kansio, semmoinen, mihin mä oon kerännyt näitä hippusia, niin mukana. Ja porukat sanoivat, että hei, että tuleeko niitä sitten, kun pyytää, että ei välttämättä, tulee ihan omia aikoja. Sitten joku sanoi, hei, tuo kiiltää, hei, sun vaattilas, ne alkoi konttaa pitkin lattia sitten jengissä.
ja siellä etsii hippusia ja toiset sai ihan talteen noin, mutta mä joudun ottaa aina teipillä. Ja sitten kun niitä tutkitaan, niin se teipin liima on sitten, että sitä on vaikea saada pois siitä sit liimasta, että se on se mikä hankaloittaa, mutta tuolla Tapani Koivula joskus lähti Ouluun tutkittavaksi, se tutkinut professori sanoi, että hämmästyttävää, että ne on materiaa, jota ei ole tunnistettu. Mutta se vaatisi varmaankin niin paljon rahaa, että kuka olisi niin kiinnostunut, että sitä alkaisi ihan tutkia niitä. Että ja sitten joo, tässä vielä, kato, kun täytyy vissiin sanoa, että ei se vissiin sit ole tarkoitettukaan, kun Plaamit oli täällä Valderisaljassa silloin, oliko se nyt viime vai edellisyksen aika menee, niin eikö se oli viime syksyn ollutkin se Lautsiassa, mutta se oli sitten ennen. Niin Aulikin, joka on media, tuli sieltä ja tuli sitten ja sanoi, tähtiä, täällä on paljon tähtiä, tuli mua kohti ja sanoi, että, joo, että sinun energiasi on sellaista parantavaa tähtienergiaa. Ja sanoin, että kerääksä jotain, mä kerään näitä tähtiä, näitä pieniä hippusia. Ja sitten mä kysyin, mitä materiaa ne on, niin sanoin, no sillä ei ole merkitystä, mitä ainetta ne on, vaan se energia, mitä ne edustaa. Mä sanoin, no niin okei, kai se sikko, se on niin ollut hirveän vaikeaa tutkia, niin ei ole tarkoitettu tutkittavaksi. Mm-hmm. Ja sitten on muuten ihmisiä, kun semmoinen yksi rouvakin sanoi, kun hänen liit ilmestyy, kun hän ottaa niitä kiinni, niin ne häipyy. Mutta mulle ne usein jää ja monen muulla sitten, että ne Minkälaisen merkityksen olet antanut näille hippusille? Mitä ne sinulle merkityksille? Symbolisoivat. Niin, mun mielestä on, että okei, että täällä ollaan ja mukana ollaan ja niin kuin näen, että, että ei mitään hätää, että joten tuntuu, että ne on jonkinnäköistä, samalla kuin höyheen, että jonkinnäköistä niin kuin enkelienergiaa. Onko eräänlaista uskon vahvistamista enkimaailmaa? On sitäkin ja sitä merkkejä, että, joo, että älä sure, että täällä, joo, että täällä ollaan, että huolenpitoa tai tällaista, että sellaisia. Että. Jos ajattelet noin henkimaailmaa yleensä, olet kirjoittanut kirjoja näistä merkeistä ja kohtaamista, mitä se henkimaailma sinulle niin kun käytännön elämässä tänä päivänä merkitsee? No, millä tavalla se on mukana? No sillä, että tässäkin aivan uskomattomia juttuja nyt tässäkin muutossakin. Siis voinko mä kertoa? Olen. Muuttokin, niin kuin itse tiedät, se on aika vaikea. Tuosta kun 15 vuotta on asunut siinä, niin sitten ajattelin, että mihin näitä kaikkia huonekaluja laittaa, kun ne ei ole mitään laatuhuonekaluja. Ja että hirveä roudaaminen. No sitten toi yhdeksi päiväksi tuotiin joskus tuossa pari kuukautta siirtolava. Tuli ilmoitus taloyhtiöltä, että siirtolava tuodaan yhtenä tiistaina, viedään torstaina pois. Keskiviikon oli siirtolava siinä pihassa. Ja yleensä siirtolavat on kyllä viikonloppu ja useamman päivän. Niin sitten mä ajattelin, että no niin mä vien parvekkeen kalusteet sinne sitten. Että kun erilainen parveke ja erilaiset olosuhteet, mä roudasin niitä sitten ja siinä oli sitten semmoinen soikea puupöytä, jonka mä lapsilta saan joskus äitienpäivälahjaa. Mä vein sen sinne. Parin päivän päästä sitten yksi tyttö sanoi, että hei, että naapurityttö, jota mä en niin kuin ole tuntenut paljon nähnytkään siinä, sanoi, että onko se sun pöytä, että saiko se ottaa? Mä sanoin, joo, ilman muuta. Ja mä sanoin, kuule, kun mulla on muutakin tavaraa, kun muutan täältä. Ja sanoin, että joo, että he tarvis kyllä, että kun hänen kolme veljeä on muuttanut naapurirappuun Ruotsista, eikä niitä sitten toi Ruotsissa mitään kalusteita tietysti alla tuomaan, ja heilläkin olisi tarvetta. Ja mä sanoin, että täältä pesee, ottakaa kaikki. Ne on mennyt pesukoneet ja sohvat ja sängyt, ja nyt ne viimeiset lauantaina irrotti lampukin sieltä, kaikki pois. Että sanoi, että laita vaan näytät, viekää tuo. Ei mulla tarvinnut niitä mihinkään. Apua tullut heti. Se on hirveä ryysis nimittäin, alkaa niitä jonnekin roudaa tai muuta, niin ne on mennyt naapureihin. Kaikki on tyytyväisiä. Aivan. Haluatko tuoda vielä jotain asioita esille tästä sinun henkisestä tarinasta ennen kuin lopetan tämän haastattelun? No sitten niin. Tuosta taiteesta taiteilijoista siitä. No. Että joskus lapsena tai joskus kuulee jostain ihmisestä tai joku tarina, niin se on niin kuin latenttina piilossa, sitten tulee jossain vaiheessa niin kuin esiin, aletaan elää sitä. Niin mun on
Eli Danielson Kampotsi, mä olin ollut Ida Force, mun isoisoäiti, ja hänessä sitten Ahlasta kirkon alttaritaulussa, hän on muun muassa viemässä Jeesuksen luo lapsia, tämä Ida Force on mallina siinä. Mm-hmm. Ja sitten on kaksi muutakin kuvaa, ainakin tytön muotokuva, jota kukaan ei tiedä, että semmoinen olemassa, meikäläinen kun kuuluu Facebookiin, niin semmoinen Krista Zaat, taiteilija tai tällainen, niin hollantilainen laittoi tota kuvan tästä, ja mä et, ei voi olla totta. Toi on tää mun iso äiti alttaritaulusta se kasvokuva. Mm. Eikä tääkään Krista tiennyt, se on jossain yksityiskokoelmassa se kuva. Mm-hmm. Ja sitten tää Veligran, niin tässäkin yhteläisyyksi, kun Veligran joskus kysyi, että kuka semmoinen B-grano, joka on vastaavasta alttaritaulusta, niin kuin kuvan tai siitä alttaritaulusta, mutta se on hänen isänsä, niin tämäkin. Ja mä oon Iida, tai Iida ollut tämän kuvan mallina siinä sitten. Että niin kuin jännästi ne kytkeytyy tuolla tavalla. Sitten mä olin taas tämmöinen taas eri juttu, mutta oli tämmöinen Tea Mäkipää, niin mä olin Lontoossa hänen mallina. Viikon makasin valopöydän. Toisella oli semmoinen tummatintainen Nicolette Jamaikasta. Ja sitten sanoin sitten jollakin siinä, että mitähän tämä Ida Force, iso äiti, joka on alttaritaulussa, niin mahtaa ajatella, kun pojan tytär makaa jossain valopöydässä. Niin sanoin sitten tämä henkilö, kenen mä kerroin, niin ajattele, sinä olet ollut elävänä valoalttarilla, että sun sukulainen on vangittuna taulussa. Mä että jes, että musta tuntuikin, että mä oon jossain tietysti valvasissa vaatteissa, mä kai jossain pyhässä paikassa, että tämmöisiä niin kuin juttuja sitten. Kyllä. Aikamme alkaa käydä loppuun ja kiitoksia Kipa Koskelan vierailusta ja onnea sinne Poriin. Kiitos, joo. Thank you.